Itse mä olen kyllä ehdottomasti menossa tähän mielenosoitukseen mukaan, koska se on niin tärkeä asia. Ja oikeasti poliittisten päättäjien pitää havahtua siihen, että nyt on aika tehdä niitä toimia. Nyt on aika niille toimia. Ja mä haluan omalta osaltani olla niinku edistämässä sitä, että se viesti oikeasti välittyy niille päättäjille. Että tätä me vaaditaan ja tätä me halutaan ja tätä me tarvitaan.